Kalven, tuo kiekon menetys tulee. Ja hienosti pääsee riistämään Christopher Seppeliin kiekon, kun hän lähtee hyökkäämään. Kiertää siitä Aleksi Hongan ja pääsee paikkaan. Ja kiekko on ensimmäisen kerran maalissa. Peli on 0-1, kun 4.27 on ottelun ensimmäistä erää jäljellä. Kajaani Hokki johtaa tätä ottelua. Kyllä oli röyhkeä nousu siinä ja se oli todella komea maali. En mä nyt lähde sanoa, että oliko se ansaittu tai ei, mutta oli tää hyvä kuitenkin tälle pelille vihdoin saada se maali. Tuli sen verran nopeasti, että ei ehkä ihan tainnut sinne pakki päästä enää maaliessa mukaan. Täytyy vaan ihailla tuota Seppelin tikkausta tuossa, että se pääsi noin hyvin sitten tulemaan. Se oli Aleksi Honka. Joo, Honka kierrettiin. Ja Jaakko Jokinen maali edessä puolustajana. Hokki lopulta Sepokin toimesta tuo kiekon pois alueelta. Tuosin itse asiassa hyökkäysalueelle saakka Saku Mäenalainen ottaa luistimella matkaan. Peli on 0-2. Ja pikkuisten pomppujen jälkeen Niko Saarenpää saa kiekon lapaansa suoraan ja peli on 0-2. Hokki johtaa tätä ottelua, kun 2.5 minuuttia on vielä erää jäljellä. Ja niin se vaan menee, että playoffissa välillä pomput auttaa. Kyllä, mutta siinä aika helposti lähti myöskin Virtanen ja Niku. Vähän molemmat ehkä sai imettyä tonne noin ja maaliedustaja ihan vapaaksi ja Markkulaakaan ei ehtinyt sinne, niin aika helppo työ oli kuitenkin laittaa kiekko maaliin. Niin Sepokilta hyvä nousu, koska Sepokia tuossa kyllä pelattiin ja itse asiassa Sepokilta hyvä jalkajättö taakse, josta Saarenpää sitten saa helposti pistettyä kiekon maaliin. Nyt on sitten pieni vuori nousta, josta pääsee Korkiakoski rystyltä koittamaan yläkulmaa, ei mene maaliin. Riku Toivo on kiekossa viivan kanssa, antaa sen viereen Pälveelle, Pälve poikittain, Saarenpää ampuu kiekon maaliin, peli on 0-3, ja onko siinä Kalapudas ohjaamassa maalin edessä, mutta nyt menee pikkasen helpon näköisesti ainakin kiekko maaliin. Mun mielestä siinä taisi olla kyllä ohjaus, että siinä mielessä Vehviläiselle vähän vaikeampi torjunta, mutta kyllä. Jälleen kerran se vaan vähän enemmän tuntuu, että nyt Akatemia vaan yrittää vetäytyä siihen keskustaan ja estää niitä vetolinjoja ja sitä kautta. Mutta jotenkin vaan sieltä aina Hokki onnistuu jonkun jätkän löytämään, jolla on se lapaa vapaana ja pääsee sieltä jotain taikuuksia tekemään. Kyllä, ja nyt näyttää sitten vähän vaikeammalta tämä homma. Kajaanissa varmaan puhallellaan jo ainakin rantapalloja. Kyllä tässä vaiheessa, ja jos eilenkin oli niin kovasti mopo keulimassa, niin miksei nytkin. Kukanlehto voittaa aloituksen Aitolalle, anteeksi Hongalle. Koko aika menee miehet sekaisin, vaikka pituusero on varmaan metri. Humaloja alueelle pääsee ampumaan, peli on 0-4 ja tämä alkaa ratketa tämä homma tähän, kun 13.52 on ottelun toista erää jäljellä. Tuliko veto sitten vähän se kuitenkin patio päälle, mutta vähän Vehviläinenkin näyttää siltä, että aika lannistunut, että ei ole ihan ehkä täysillä enää mukana tässä. Niin, kyllä siinä aika helpon näköisesti mies pääsee vetopaikkaan, mutta hieno maali joka tapauksessa, kun Miska Humala ja siitä P-pisteen kaarelta ja juuri patjan päälle oikein hyvä laukaus takanurkkaa kohti, mutta parhaana päivänä varmaan Veinikin toilisi kopalla. Niin kuin jättää Markkulalle. Markkula tulee alueelle, pääsee ampumaan, irtokiekko pyörii maalin edessä, mutta maalia siitä ei vieläkään tule. 11.36 ottelun toista erää on pelaamatta. 22 sekuntia vielä Antti Kalapulta on rangaistusta jäljellä. Hyvä laukaus sitä lähtee Samu Markkulalta. Ja Lehtonen kyllä pudottelee jonkun verran näitä kiekkoja eteensä, mutta se on aina semmoinen turvallinen paikka tuntuu olevan missä. Lopulta se palautuu JYP Akatemian pelaajien lapoihin Antonen Jättiselle. Jaakko Jokinen. Julius Nättinen poikittaa Antoselle. Sitten lähtee Jaakko Jokisen kuti. Kiekko pyörii maalin edessä. Joo, se Antonen pistää pelin yhteen neljään. Ja 9-0-9 ottelun toista erää jäljellä. Joo, se Antonen kaventajana. Kyllä juuri näin. Ja äsken puhuttiin siitä, että vaikka se tyhmältä kuulostaa, että onni pitää ansaita, mutta nyt se kiekko sitten saattaa toppimaan sillä maalien uskalla ja Akatemia saa sen kaventajan. Näin se menee. Ja vielä on aikaa. 29 minuuttia. Pikkaisen reilu on aikaa. Kertaakaan ei ottanut olla 3 maalia eroa takautunut tässä vaiheessa vielä, mutta tämä on kyllä ollut semmoista takaa joa ja rinnalle ja ohi meininkin. Ei tästä oikein uskalla sanoa mitään. Mikko Virtasen kautta kiekko Aleksi Hongalle, joka on hyökkäyksen kärkenä. Aleksi Honka tuo kiekon alueelle. Tuo sen väkevästi maalille! Ja saako siitä vielä hakattua irtokiekko sisään? Ei, vaan se ei ole edes maalin edessä enää. Se on maalin takana. Tähän peliin tuli sähköä heti tuon maalin jälkeen. 8.26. Ottelun toista erää jäljellä. 1-4.
Samuel Salonen ottamaan aloitusta. Sami Niku poikittaa Nättiselle. Niku. Nättinen. Alas Markkulalle. Markkula pistää kiekon maaliin! Ja peli on 2-4, kun 16.39 on ottelu kolmatta erää jäljellä. Iso maali Samu Markkulalle. Iso maali Samu Markkulalle, ja nyt oli kyllä todellinen onnenkantamoinen. En olisi uskonut, että Antti Lehtonen tommosia. Toki on jonkun verran torjunut irtokiekkoja, mutta voiko tätä nyt kenenkään muu kuin Lehtosen pinkkiin laittaa? Sami Niku ja Topi Nättinen syöttävät. Samu Markkula iskee pienestä kulmasta kiekon sisään. Kyllä se oli Samu Markkulalta hieno oivallus, kun sinne kerran patjat oli ylhäällä. Päällä liikkeelle tuleekin keskialueen yli. Hyvät harhautukset siitä vielä, mutta sitten ei kiekko näytä mukaan. Nyt se on miehellä lavassa ja on herra Jestason lähellä. Pietilä pistää ihan tyhjään rysään 3-4 jo. Tulee vielä laidasta sisään ja pääsee siihen. Mikko Virtanen on melkein tehdä siitä maalin, mutta ei kuitenkaan. Irtokiekko pyörii siinä hetken aikaa maalin edessä. Samuel Salonen aloitukseen. Ahvenjärvi teki ainoa oikea ratkaisu. Aika lisää varmaan nähdään jossain vaiheessa. Kiekko pyörii hetken aikaa maalin edessä, mutta siihen pääsee heti Kumaloja väliin ja kiekko painuu maaliin. Peli on 2-5 ja homma alkaa ratketa. Kajani Hokki lähtee välieriin tästä ottelusarjasta, näin uskalletaan jo sanoa. Kyllähän se näin on. Siinä oli Kumalojalla ehkä vähän provosoivakin tuuletus mennessä lähteä vielä sinne Akatemian kopiin penkiin eteen juhlimaan. Niin. Noista tulee yleensä NHL:ssä nenää punaisiksi, mikä tietysti on ihan hyvä ratkaisu. Hyvä ratkaisu siinä, että se sisäinen kuri pysyy. Tuossa oli ehkä pientä pakarakoiluakin, ja Virtanen jäi siihen vielä aukopäätä tuomareille, niin Pietilä työssä vaan äkkiä sinne vaihtoa. Näin on Marjat, laukaus sieltä vielä lähtee. Kajani Hokki voittaa tämän puolivälierä sarjan ansaitusti ja menee 4-2 jatkoon tästä. Onnittelut välierää paikasta. Kiitoksia paljon. Paljon, että tuntuu kyllä hyvälle. Kuinka iso asia tuo välierä paikka? Kuitenkin isoja menetyksiä puolustukseen ja hyökkäykseenkin Tomas Mikus ja Valtteri Parikan myötä, mutta silti kuitenkin suhteellisen hienosti jatko. No joo, totta kai iso juttu, että ei sitä voi kiistää, mutta se pitää muistaa, että matka on keske. Tämä oli vasta ensimmäinen pysäkki ja siitä se selvitettiin ja mentiin jatkoon ja matka jatkuu. Että ei sen kummempaa, mutta totta kai tuntuu hyvältä, että se tuntuu varmasti ihan joka joukkueesta hyvältä. Hyvältä mennä neljän sakki. Eli Kannu tavoittelu jatkuu Kajaanissa tosissaan? No jos tässä on neljä joukkuetta ensi viikolla jäljellä, niin tyhmää kai sieltä olisi mitään muuta lähteä hakemaan. Totta kai se kirkka on mielessä. Nyt on semmoinen harvinaislaatuinen tilaisuus, että nyt kun on tietysti suuri osa meidän katsojista on vieraskannattajia, eli teidän kannattajia, ja vaikka jos äitikin sattuu olemaan katsomassa, niin nyt saattaa laittaa terveisiä tässä vaiheessa. No joo, no siellä on varmaan ainakin tyttökaveria ja en tiedä sitten onko perhettä katsoa tätä peliä, niin terveisiä vaan sinne kotipuolelle, että iso osa aina sitten tietysti sieltäkin kiinni omaan tekemiseen. Kiitos Ville ja onnea vielä kerran välierään paikasta koko joukkueelle. Kiitoksia ja kiitos Jyp Akatemialle tosi hienosta sarjasta, että hienosti kyllä tulivat vielä tappelemaan 3-1 tilanteessa ja tänäänkin pistivät meidät koville, että iso hatunnosta tänne siitä työstä, mitä täällä on tänä vuonna tehty. Kiitos. Kiitoksia. Tervetuloa Jyp Akatemian ja Kajani Hokin kuudennen puoliväliäräottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Puoliväliäräsarja on ratkennut ja Kajani Hokki matkaa välieriin voittoon 4-2. Otetaan valmentajien kommentit ensimmäisenä Jari Laukkonen, Kajani Hokki. Joo, kollega on ollut aika vähäsanainen tuolla Kajaanin päässä noiden otteluiden jälkeen ja kyllä meilläkin nyt tänään oli tavoitteena lähteä ainoastaan hakemaan se neljäs kiinnitys ja siinä onnistuttiin ja jos nyt jotain vähän enemmän haluaa sanoa, niin ehkä ensimmäinen kerta niin kuin tässä ottelusarjassa me vähän kamppailtiin tuommoisen maalinteko tehokkuuden osalta tai että Akatemia oli ainakin meidän tilastojen valossa niin siinä pelissä edellä, että me kuitenkin pystyttiin luomaan ihan yhtä lailla maalintekopaikkoja ja ehkä pikkasen pienemmällä energialla Akatemia sai noissa aikaisemmissa peleissä niitä maaleja tehtyä ja
siitä palaverattiin ja puhuttiin ja tietysti tänään nyt sitten meille kävi ainakin sitten sen osalta niin, että ne keskustelut niin kantoi hedelmää, että tämä oli ensimmäinen peli, kun se tehokkuus ja semmoinen helppous siihen maalintekoon niin kuin saatiin aikaiseksi ja sitä kautta tuli aika reilukin johto siihen pelin toiseen erään ja kolmas erä jälleen kerran, että ei näissä niin kuin on tullut selväksi, että tämä vastapuolen joukkue niin ei kyllä perään anna missään tilanteessa ja jälleen kerran laittoi meidät kyllä ihan niin rajoille tuossa omassa pelaamisessa tuohon viimeiseen erään, että saatiin onneksi tuo vapauttava 5-2 maali tyhjiin ja sitten sitä myöten sarja poikki, mutta tasainen, niin kuin on puhuttu, tasainen, kova, rehti mun mielestä, ihan hyvä henkinen ottelusarja, sarja saatiin päätökseen ja meidän matka jatkuu kohti välieriä, vastustajasta ei ole tietoa, kiitoksia. Kiitoksia ja sitten YPAkatemian päävalmentaja Jukka Avervi. Kiitos. Onnittelut Hokille. Ottelusarja meni 4-2 poikki ja marginaalit on ollut hyvin pienet tässä. Ja ihan niin kuin Jari tuossa sanoi, niin nämä 5-5 pelin maalipaikat on aika tasasta vääntöä ollut meille. Ja onnittelut kollegalle siitä, miten jo sai tänään valmistettua tuon joukkueen tuohon tähän otteluun. Me oltiin siinä ensimmäisessä erässä, jos käydään tätä ottelua varsinaisesti läpi, niin me oltiin vähän huonossa rytmissä oikeasti siinä ja tämä ei ollut meiltä hyvä suoritus se ensimmäinen erä. Toiseen erään pikkusen petrattiin sitä pelaamista, mutta vieläkin oltiin vähän telineissä ja kolmanteen erään vasta saatiin sitten isompien kokoonpanomuutosten kautta, niin saatiin niin kuin sellainen rytmi päälle, mitä myös haluttu koko 60 minuuttia pelata tätä. Et kyllä se vaatii Hokki on sitkeä joukkue ja ansainnut on sarjataulukossa sen neljännen sijaan tuossa sarjassa ja pelaa fiksua peliä, pystyy liikuttamaan kiekkoon ja meidän ase oli taas sitten rikkoa mahdollisimman paljon sitä ja oikeassa vaiheessa sitten hyvällä laadukkaalla vastahyökkäyspelaamisella ja ylivoimapelaamisella voittaa niitä otteluita. Mutta se ei riittänyt meille tässä sarjassa ansaitusti 4-2 sinne Kajaaniin ja toivotetaan heille onnea sitten jatkopeleihin. Mutta toisaalta kun me katsotaan sitten tätä, mitä tässä kauden aikana on tapahtunut, niin on tämä ollut toisaalta aika huikea tarina mun mielestä näiden pelaajien osalta, jota tässä nyt on ollut tässä tämän kauden aikana, että pitkä matka on ollut ja 56 ottelua moni pelaaja on nyt huomattavasti yhden kauden rikkaampi mestisotteluiden osalta aika suurelle ryhmälle siellä ensimmäisiä mestisotteluita ja sitten vielä kirsikkana kakun päälle playoff-ottelut, niin toivotin heille onnea seuraaviin koitoksiin, että jos tästä jotain pystyy vielä ammentamaan sitten omalle peliuralle myöhemmin, niin kaikki hyvä kasvaa alta tuska, että huikeeta. Pelaajat on saanut liigapaikkoja ja siirtynyt muihin liigaseuroihin tai sitten jatkaa täällä meidän omassa organisaatiossa. Ja mun mielestä tämä on kuitenkin osoitus, kun me katsotaan tätä pelaajaryhmää, mikä meillä oli täällä kasassa, niin me voidaan olla ylpeitä siitä, että meillä on aika vahvasti meidän oman Jyväskylän organisaation pelaajia tuossa ryhmässä ja minkälaisen suorituksen he pystyvät tekemään. Kaikki kunnioitus heille siitä. Mutta kausi on nyt meidän osalta pulkassa. Mietitään, miten sitä jatketaan tarkemmin sitten. Ja tuetaan sitten Jypin liigajoukkueen toimintaa tästä päivästä sitten eteenpäin. Vielä onnittelut, Kajaani. Kiitos. Kiitoksia valmentajat. Ja medialla on mahdollisuus kysyä nyt, jos kysyttäviä on. Jos ei kysyttäviä ole, niin päätetään lehdistötilaisuus tähän. Kiitos.